Loppusuoralla. Joo. On. Hei, joo. Ota kunnon haaraa sen. Joo. Ei se muuten Joo, ei. Se pysy pystyssä. Katoppa kun pyörittää. Se on niinku taime. Ei se taime. Joo, ei tämä ole kyllä se mun lohi. Kato. Kato se. Vasta innostuu. Pitääkö minun soutaa tuonne kesken? No ei kyllä joo voi. Hakemaan soutaa. Katokko se. Käännänkö me näkee? Joo, ei mennä tuonne rantaan. Eikö me ajattelin, jos me menen selvästi tälle puolelle. Niin se nyt vasta herää. No se kaattelee, että se joutuu pathaan. Kyllä se on pimeällä, kun värkätään näitten kanssa. Semmosta tämä homma. Ei se mitään rauhassa olla. Kyllä se sieltä tuli. Saat heittää kyllä. Joo. Ei pitää sotkeen tuo kiviin. Siinä saattaa olla lähellä, että no ei saa vielä ole On se aikainen. 5 kilon pötykkä. 5-6 kiloa. Eihän meillä muuten ruukat tullutkaan. Ei, meillä on niitä semmoinen tuis. 5 kilon uus. No joko se sieltä tullut? Ota se. No siinä se. No niin, nyt vaan nostattiin. Se. Eikö virkkuuko mikä tämä? Onko tämä se vapaa, että tällä ei oikein väsytä mitään? Tämä on huono. Tämä on se uusi vapaa, että sillä ei oikein väsytä mitään. Ei tarvitse kelata, kun vaan nostele, kato ei se vähän räikkä. Ei se enää jaksa tietenkään. Se ei vielä pysty vielä ei pysty nostaa. Heittää tuon säkkäröinnin pois. Joo, sitten vasta. Näin se mulla teki. Ja huonosti kiinni, mutta älä pane jarrua yhtään. Joo, No, ei siinä mitään. No siellä. 4-5 kilon siellä. Pikkusenpa tukkaa sinne. Se oli taas poppeli.